Me olemme täällä tänään juhlistamassa Jennin ja Auran rakkautta. Mitä? Kenen? Herra Jumala! Nainen! Mäkin on! Herra Jumala! Oletteko te valmiita? Mitä tää Mervi nyt on? Täti kertoo. Nyt mennään! Mitä sulla on noissa pusseissa? Ihmeellistämissä pusseissa? Oikeutevissa pusseissa? Tutilla! Mun katsottis vaan yhdessä yössä kun pulla, mut sisään katsomaan et voi sä tulla. Mitä sulla on noissa pusseissa? Ollaan kannustettu noita miehiä, niin missä vaiheessa me sit vaihdetaan? Niin et me pelataan ja miehet kannustaa meitä. Me. Pusseissa! Älä kerro pusseissa!